Eli vuorossa olisi lehdistötilaisuus ottelusta PSS vastaan Salpa Raumalta ja paikalla on PSS päävalmentaja Jukka Ruotsalainen, PSS on tänään parhaana palkittu Niklas Nurmela ja Salpan päävalmentaja Juha Mäkilä. Juha Mäkilä, saisiko kommentit pelistä? Sä et kauhean kauan ehtinyt nauttia siitä tuolla vaihtopenkillä. Miltä se katsomusta näytti? No toi noin, niin kuin sanottu, niin tultiin pelaamaan sarja- ja kärkikamppailua. Varmaan 2 sarjaa kuuluu tämä hetken parhaimmista olevaa joukkuetta. Ja tultiin hyvän latimiin ja kaveri teki 3 ensimmäisestä hyökkäystä maaliin. Tuli joku maali tuossa hässäkkäsin ja meidän pitkään poissa ollut pelaaja jäi makaamaan siinä. Valmentaja tietysti on huolissaan omissa ja reagoi siihen uusiin pelipoikki ja vähän potkasin laitaan ja sattuisi kaata. Tuli katsomaan lähteä ja tämmöistä tänään, mutta se mitä harmittaa tuossa noin, niin 2 hyvää joukkuetta, niin emme saata kumminkaan tänään pelata salibändiä, mitä se on. Se on kaksinkamppailupeli, missä saa ottaa miestä, kun sitä tehdään puhtaasti. Tänään kumpikaan joukkue on saanut tehdä yhtä mitään. Maaleja onneksi tuli. Ei varmaan kumpikaan valmentaja tyytyväinen tähän peliin. Itsellä on aika iso peilikatsomisen paikka tässä näin. Ja sama koko joukkueelle, mitä jatkossa. Ensi viikolla on kuuma paikallispeli ja sinne mennään taas kovaa. Sanotaan näin, että Salpa ei saa ketään helpot pisteitä tänään, eikä saanut tänäänkään, vaikka alku näytti sitä. Ei muuta. Teillä on kausi lähtenyt aika vahvasti käyntiin, kuitenkin 6 pelistä niin 4 voittoa. Ja teet on kuitenkin tällä hetkellä olette sarjan 2. ja kuitenkin kausiennakossa veikattiin siihen keskikastiin. Vahva alku, mitä siitä on kertoa? No juu, ollut vahva alku ja vaikea alku. Meillä on meidän kärkipäääjiä koko ajan loukkaantumislistalla. Nytkin puuttuu Keskitalo Antti ja Erkkilä Tunni, et ihan liigatason pelaajia. Sanotaan, että Keskitalo yleispelaaja on tämän sarjan paras pelaaja. Toi noin ja puuttuu, mutta toi jengi on vaan niin henkisesti niin vahvasti, että me pystytään lähtemään tämmöisenkin pelin. Tänäänkin tultiin kuitenkin pelaamaan vielä tähän 3. erään ja pistettiin Porvo ahtaalle. Et toi, sanotaan näin, että jos mä olisin vastustajan valmentaja, niin pelkäsin meidän joukkoon loppukaudesta. Niklas Nurmela tänään mukavasti 2 maalia ja 1 syöttöpiste. Ja sulla on aikaisemmin mennyt tää kausi vähän tahmeesti, mutta tänään sattui. Miltä nyt tuntuu? No en mä nyt tiedä mitenkään tahmeesti on lähtenyt. Ehkä tuossa meidän kentässä on nyt vähän niinku toi roolitus vähän eri tavalla. Mä oon ehkä vähän enemmän nyt siinä puolustamassa kuin siellä ihan käkkymässä siellä ylhäällä. No ehkä nuo ekat pelit ei ole ihan paikosta mennyt sisään. Hyvä, että rupeaa nyt pikkuhiljaa rullaa taas toi, että saa vähän osumiikettä. Mutta ei se nyt ole niin päällimmäisenä mielestä se. Pääasia on kuitenkin se, että meidän kenttä niin saa luotua niitä paikkoja. Onneksi meillä on nyt tänä vuonna kuitenkin tuo toinenkin kenttä tossa, mikä tekee paljon maaleja, niin se helpottaa sitä omaa tuskaa silloin, kun ei mene pallon maaliin. Jos tosiaan viime kaudella voitit PSS:n sisäisen pistepörssin, mitä odotetaan sulta tältä kaudelta? No en mä tiedä ainakin. No henkilökohtaisesti odotan tietysti itseltäni niinku samalla tavalla niinku tehoja, mutta ne tulee niinku siinä hyvän kenttäpelin kautta. Että toivottavasti olla joka matsis aina plussalla meidän kenttä, niin sittenhän ne maalit aina jakautuu suht tasaisesti. Toivottavasti nyt onnistumisia tulee loppukaudesta ja ihan varmasti tuleekin. Teidän viime kaudesta tuttu ketju Timo Iivonen, sinä ja Petri Mäki duunasi tänään 5 maalia. Kerro vähän teidän ketjupelistä. No, en mä tiedä. Mun mielestä me saatiin kuitenkin ihan hyvin luotua paikkoja, eikä me nyt ollut oikeastaan mitään suurempaa hätää siellä. Muutamia kertoja jouduttiin siellä
aika orjallisesti puolustaakin. Ja sitten mun mielestä päästiin hyökkään, niin saatiin aina mun mielestä ihan muutama laatupaikka. Ja tänään nyt sattuu olemaan mun mielestä semmoinen päivä, että kaikki niinku semmoiset laatupaikat, mitä me saatiin, niin pallo meni ja vähän huonommistakin paikoista meni sisään. Että yleensä meillä on ollut vähän kuvastanut meidän peli sitä, että paikkoja on ollut, niin sitä ei saada sisään, niin tänään meni sitten vähän joka paikasta. PSS:n päävalmentaja Jukka Ruotsalainen, minkälaiset kommentit pelistä? No Juhalle vastataan ainakin, että meidän pelekakku ukkosta ja oman vaimon välillä. En suostu pelekakku tulla raamalla. Mutta harvinainen tilanne sinällään koppiin mennään. Siellä on 20 jätkää, niin siellä on ihan hiljaista peliä jälkeen. On voittopeli kärkipelistä, niin silti oltiin niinku tyytymättömiä varsinkin tuohon loppuun ja siihen laskettiin noin paljon maaleja, että peliesitys sinällään, mutta siihen sinällään toivomisen varaa paljon. Niinku kyllähän Juha sanoi ja onhan se nyt käsittämätöntä, että jos pelataan kärkipeli tällä tasolla 2 joukkuetta tulee ja kaveri lentää ekasta käsien hellätyksestä pihalle, niin kyllähän siinä niinku lähti ilmat sinne pihalle molemmilta ja sitten kun tuo linja oli niinku koko ajan semmoista vähän näppäilyä, ei siinä ollut semmoista henkeä. Yleensäkin oli vähän hiljaa ja kukaan ei oikein tiennyt mitä tapahtuu. Se meni semmoiseksi passiiviseksi, kaikki vähän pelkästään. Mutta totta kai hienoa voittaa ja kaikki muistaa viime kauden lähön siihen ja monta 7 tappia siellä. Toinen niinku uskomattoman hieno asia, että oliko 15 vai 16 omaa kasvattia tänään kentällä. Muutama 4-5 kaverin kokoonpanossa alaikäisiä vielä. Niin Porvaalla joukkue, joka menestyy, niin se on se iso unelma siellä ja pikkuhiljaa sitä kohti, että alku on ollut hyvä, mutta paljon jää niin pelillisesti kuin muuten henkiselläkin puolella parannettavaa myös niin jatkoa. Mutta varmasti huomenna maistuu paljon paremmalle vielä pisteet kuin just nyt. Tänään tosiaan PSS ykkösketjulle aika kovat tehot. Mitä mieltä sä oot heidän pelistä? No tuli myös omi jonkun verran, että se on mulle se iso mittari kuitenkin sit ehdottomasti hyvää peliä, parhaita peliä pojilta, mutta niin kuin lähtökohtaisesti se mitä minä olen ketjulta pelaajilta viisikolta, niin se plus-miinus sadakehan siellä sitten on se iso tilasto, että siinä vaiheessa kun kolmesta ketjusta vähintään 2 voittaa pelissä ja sitten pelaa tasan, niin yleensä menestyy, että ei ollut vaan ehkä kellään semmoista kompaktia, mutta niin kuin sanoin, että peli oli vähän semmoista häröilyä niin ja rikkonaista, niin ehkä se sitten laskettiin itsekin helppoa maaleja. Joo, niin koko ajan niin menee parempaan suuntaan ja niin kuin Nikke sanoi, että ne vaatii paljon itseltään, mutta nyt ehkä sieltä kun nyt tulee onnistumisia, niin se kipsi varmaan niin arkea niin turhaa ja lähdetä heti stressaa eka vuoden jälkeen. Tyytyväinen siinä, mutta koko joukkueen silleen niin pystytään voittamaan tällä hetkellä. PSS pelaa erittäin vahvaa kautta. 5 ottelua ja 5 voittoa. Mitä sanottavaa on tästä? No ei, se on turha tässä valeilla, että ei mitään voitettua muuta. Jos on 5 voittoa 5 pelistä, niin jumalalta se on hyvä alku ja ei sitä pelätä. Mun mielestä nyt on näytetty, että pystytään pärjäämään ja joukkue tietää tuolla kopissa ja kentällä, että mitä se vaatii tässä sarjassa se menestyminen. Pitää niinku hyvät ja huonot samalla lailla käsitellä, että niinku nyt nollataan tämä ja lauantaina on pirun iso haaste. Viime vuonna paljon 13-1 hävittiin Sipoossa paikallispeli, niin tuskin tarvitsee hirveästi huutaa mikä sinne sytyy. Juha Mäkilä, ensi viikonloppuna tosiaan paikallisperi Karhuja vastaan. Millä mielin? Tänään oli vähän kyseenalainen tuomarilinja, mutta se nollataan ja no joo, eikä me ei kannat niihin tuomareihin niin keskittyä. Ne joukkueellakin nyt tekemistä niin ei mitään. Mikä se hienompaa, kun lähtee porilaisiin vastaan pelaamaan ja ennen kaikkea lähtee voittamaan. Ei huomenna katse käännetään sinne ja tänään sulatellaan. Niin kuin näkee ilmeisesti, niin en ole mikään maailman pettyneen kaveri. Mä tiedän mitä tässä pitää tehdä ja me tullaan tässä niin. Uskon, ettei Jukka pelkää, mutta
niin, ei tää niin vakavaa. Tänään ei ottu. Meillä ei oikeastaan onnistu sinne ekaserästä, mutta kaveri tuli ja aina ei lähti. Siitä on vaikea tulla ja sit se menee vähän tommoseksi rock'n'rolliksi toi peli. Mut ensi viikonloppua. Uudet haasteet, uudet kujet ja katsotaan jos me saattais tuossa ensi viikolla kun siirtopommikin tässä julkaistu. Saat paljastaa. Ei saa paljastaa toi noin niin. Niin, tommotti, että hyvillä mielellä ja hymyssä sui ja kohti uusia seikkailuja. Joo, Porvoossa ollaan kyllä kiitollisia siitä, että siirtopommi tulee vasta tämän pelin jälkeen. Jukka Ruotsalainen, millä mieli Sipoossa? No niin kuin sanoin, 13 ystä ollut, niin sillä mieli, että lähdetään kääntää sitä takaspäin. On hyvä joukkue vastassa, mutta ei sinne lähde päinkään. Mutta ihan rauhassa, meillä on tos monta harjoitusta tulossa. Pikkuhiljaa sinne sitten fokusta. Ihan totta kai hyvin. Selvä. Kiitos haastattelusta. Kiitos.